Kohta lähdetään viimeiselle lennolle vielä, eli 3. lento vesitasolla. Majoitukseen saavuttu. Ja meillä on tällä kertaa tämmönen Jacuzzi O-Beach villa. Eli suora pääsy rannalle. Täällä oli tämmösiä odottamassa meitä. Ja sitten täällä oli sänky koristeltu. Ja sitten me oltiin täällä viime kesänä tosiaan vesivillassa, niin oli muistanut sen. Sitten täällä huoneessa on tommonen iso kokovartalopeili. Sitten oma tämmönen ihana meikkipeili. Tuolla oli niinku vaatekaapit ton peilin takana. Ja sitten samalla lailla niinku siinä vesivillassakin, niin täällä on tämmönen minibaari. Nää kuuluu siis kaikki siihen all inclusiveen. Ja sitten viinikaappi myös. Sitten mennään tänne vessaan, mikä on täällä ulkona. Tää on siis ihan kirjaimellisesti ulkona. Elikkä tässä on niinku ihan taivas ja tässä on tämmönen ihana ulkoilmasuihku. Ja sitten meillä on tämmönen vähän niinku patio. Ja jacuzzi. Tää on tosi kiva kans. Vähän erilainen huone, mikä oli viime kerralla. Täällä on tosiaan hyvä ilma. Täällä on sadekausi. Vähän pilviä, mutta semmonen 32 astetta lämmintä ja ihanan kuuma. Tämmönen. Tämmönen on meidän uusi huone. Eli meillä kävi semmonen pikku ötökkä-accidentti, että oli illalla aika paljon hyttysiä siellä meidän Beach Villan kylppärissä, niin saatiin sitten tämmönen oma vesivilla vähän niinku hyvityksenä siitä, niin on kyllä kiva. Eli tässä on oma tää, tai pääsee suoraan tonne mereen. Ja muuten aika samanlainen. Tuolla on kaikki samat kylmäkaapissa ja viinit ja muut. Ja tämmönen kylppäri. Eli tää on nyt tämmönen ihan sisällä, mutta tää on kyllä kiva. Ja tästä pääsee kans tonne ulos. Täällä on kello 8 ja ollaan menossa aamupalalle. Tosiaan oltiin nyt eka yö tämmössä vesivillassa, mikä saatiin.
Meillä oli eilen ilmestynyt huoneeseen tämmönen. Eli koska me ollaan niinku palaajia, niin me kututtiin tämmöiseen johonkin cocktail-juhlaan. Niin ollaan tänne menossa 6, eli parin tunnin päästä. Ja tänään meillä oli tosiaan tämmönen valokuvaus täällä. Eli tähän pakettiin kuuluu siis ilmanen niin kuin valokuvaus. Eli sen kuvan saa niin kuin puhelimeen ja sitten tämmöisenä ihan paperisena. Tää on aika iso tää kuva, niin tää on tosi kiva. Eli tähän sisältyy 1 ilmanen kuva ja sitten loput on lisämaksusta. Mutta otettiin nyt vaan tää 1 kuva, kun viimeksi ostettiin niitä kuvia, niin nyt saa riittää tää 1, mutta tuli tosi kiva. Joo, mun mielestä joo. Yeah. Where is he? Ah, there you are, hiding. Okay, your sister tried. Laitetaan mitä on laatikossa. Voitettiin arvonnasta tämmönen. Niin. Aasialainen ilta. Teema. Tultiin äsken rinksuilta ja dinneriltä, niin meidän sänky oli koristeltu tälleen. Eli en muista mainittiinko missään vaiheessa, mutta ollaan tosiaan juhlimassa meidän hääpäivää täällä Kuredulla. Ihana. Ollaan menossa salille. Mulla on tullut nyt viikko treenistä taukoa, niin nyt on hyvä käynnistellä vähän treenejä. Joonas on käynyt sitten vähän enemmän. Privaattisali. Ihanasti näkyy auringonlasku tänne meidän villalle. The next day. Ollaan lunastamassa meidän palkintoa. Eli päiväveneily ja snorkki. Me ollaan lähdössä dinnerille ja whiteparteihin. Ja tässä on meidän asut.
Täällä on ensimmäinen sadeaamu. Koko yön oikeastaan vähän myrskys ja tosiaan vieläkin sataa. Mutta täällä Maledivillä onneksi se sade ei kestä yleensä kauhean pitkään. Tai ei ainakaan mitä me ollaan oltu, mutta katsotaan. Mutta vaikka sataa, niin ei haittaa. Täällä on silti paljon tekemistä. Me oltiin lähdössä äsken Sunset Cruiselle, mutta ilma näyttää nyt tältä. Ei näytä kameraan edes niin pahalta, mutta tuolla tuli ihan yhtäkkiä ihan kauhean myrsky. Niin onneksi saatiin siirrettyä huomiselle. Lähdettiin tänne saarikierrokselle. Eli halutte saada vähän liikuntaa, ei jaksa koko ajan maata vaan tossa altaalla. Ja samalla vähän esittelen tätä saarta. Eli me ollaan näissä yötä. Ja nää on näitä rantavilloja. Ja näitäkin on täällä erilaisia, eli nämä on kaikista vanhimpia nämä. Pysäyttiin juomatauolle täällä O-resortilla. Eli tää on tämmönen, olikohan K12, että täälläkään ei saa ihan pieniä lapsia olla. Täällä on tosiaan yötä päivää semmonen 30 astetta lämmintä ja semmonen ihanan kuuman kostea tää ilmasto. Tältä näyttää saaren aika keskiosassa. Eli täällä on oikeesti tämmöstä niinku tiheetä viidakkoa. Niin. Kohta aletaan tulla tänne main-alueelle, eli täällä on lapsia ja täällä on eniten porukkaa koko saaresta. Tää on tosiaan yksi Maledivien isoimmista saarista. Joo. Me ollaan menossa tänään Sunset Cruiselle. Eli semmoselle Sunset Cruise. Semmoselle delfiiniristeilylle. Ja tällä saarella toimii tämmönen väkipalvelu. Eli voi tilata tämmösen kyydin. Tää on aika iso saari, niin jos ei aina jaksa kävellä. Täällä on tossa on ihan rastapuhelin. Snorklaamaan. Horkelasta päässä.
guys wear sunglasses inside. Niin. Ihana auringonpaiste vielä tänne villalle. Menee kamerakin vähän huuru. Me ollaan täällä lähössä muutaman tunnin päästä Seaplaneillä. Ja onneksi vielä saa nauttia näistä all-inclusiveista siihen lähtöön saakka täällä Kuredulla. Pari tuntia myöhemmin vielä odotellaan. Niin Malessa on vähän huono sää, niin noi vesitasot ei ole kulkenut pariin tuntiin.